Ellure, 17. päivä. Joo. Aha. Terveisiä Sikalasta. Eli joo. Meiltä. No joo. Viikko joulua. Miltä tuntuu? Ei jännitä yhtään. Älkää kuvatko mua naamaa. Varmaan pusuja. No, avaatko sä sieltä, niin mä laitan rapsuttaa tästä samalla. No, sopii. Sitten rakaa tuo. Joulukuusi. Se ei hirveästi lohduttanut. Onko niitä mahdoton enää saada? Nyt on kolme ja niitä pitäisi saada 8. Ei se nyt mahdotonta ole, mutta... Jos ei tule tänä vuonna joulupukkeja. No niitä ei nyt ainakaan tule. Läheskään ainakaan niin lähelle kuin viime vuonna. Mitäs sulla oli siellä? Tuli tämmönen, ei oo baaritiski, tämä tiski. Tämmönen grillikoju. Vitsi. Kuka grillaa keskellä talvea? En minä ainakaan. Ei minäkään. Etpä. Just eilen laitat barbecue-tulille. Joo. Joo, ei niitä kuin 3. 10-5. Noit 6. Niin, 35-6. Ah, okei. Okay. Enkä laske teille, koska olen osa väskeä. Just. Mä oon huono matematiikassa. No ei, no, sä oot ihan hyvä siinä, kun sä keskityt. 1+1=2. Noniin, heti osas. Mitäs sä oot nyt toivonut sit lahjaksi? Miks mun pitäis kertoo, kun ei noikaan katsojat kerro? Mä en oo toivonut oikeastaan mitään. Jessa! Uutta tietokonetta, mä nyt oon toivonut jo monta vuotta, mutta mä en vieläkään saanut sitä. Enkä mä varmaan saa tänäkään vuonna. Joku, et on ollut tarpeeksi kiitti. Jaha. Sanon minä. Niin. Jaha. Ainakin joka päivä koulussa. Niin, joo, siihen se jääkin sitten. Ei jää. Hei, ei kerrota nyt näitä. Ei, hiljaa. Toivottavasti toi viesti ei näy tuossa videossa, mikä sulle tuli. Ei se siinä. Sitten kaikki on silleen, kuka toi on? Ei se näy. What? Sehän on ihan samanlainen, mitä sä rakensit jo yhä. Tää on ihan erilainen. Vitsi, kun te vanhukset ette huomaa mitä eroavaisuus. Niin, väri on eri. Eikä ole. Ihan eri höskä. Höskä on housussa. Itse olet märkä höskä. Märkä höskä. Mikä? Mikäli ihan onkaan, en ymmärrä. En tiedä. Onko se nyt niinku valmis? Ei, näet sä. Ollaanko sinä milloinko minä hujahuta? Joko mä humahuta? Älkää kysykö missä. Toi iske saa kertoa sen tässä. Se oli jossain vitsikirjassa. Joko minä humahuta. Eikö sano miten se tarina meni, kyllä sä muistat sen. Se oli japanilaisen karatekan nimi. Joko minä humahuta. Joko minä lyön sinua. Niin. Ja sit oli toi, mitäs muita siinä oli, edes muista enää. Se on jotain niitä, kun mä olin itse ala-asteella jotain julenikieni. Niin silloin niitä juttuja luettiin vitsikirjasta. Hetkinen. Joo, siihen vaan. Ei, tää on väärin mennyt näin. Joko minä humahuta. Mikä on teidän lempi piirretty, kun te olitte pieniä, tai edelleenkin? Niin, onko se jotain semmoista joulupiirrettyä, vaikka mitä tulee kannattua? Sammu Sirkan, mikä se onkaan? Onko se joulukonsertti? Ei. Se on joku pähkinä. Niin, se. Tai sitten onko... No, Lumiukko on meillä kyllä semmoinen, mikä pitää katsoa. Joo, koska tämä nyt ei pysy tässä niin hyvin. No, se on ihan ok. Sen takia mä käytän tämän ylimääräisen osan. Toi ei haittaa vielä ainakaan mitään.
Nyt se pysyy kiinni. Tadää, hyvä. Kultaa. Yes. Ei odota. Okay. Huomisiin päiviin taas. Ciao. Ciao.